Eso estaba, ¿eh? No, iso se on kun 485. Ja sote uusi kanava, niin tilatkaa ja painakaa peukku, jos tykkäätte tästä videosta. Tosiaan nyt tää on niinku tällainen Ruotsin herkkujen maisteluvideo. Mä otin tällaisia klippejä. Ja sit joku tällainen. Tätä mä en tiedä koska. Tää on yhdestä sellaisesta. Sitten skotte. Sitten gulb. Sitten tällaisia. Nämä on tosi hyviä. On kohta ennenkin. Sitten spoket. Koska tää on siis... Mä kuvasin jo kerran tätä videota ja... Niin se meni ihan pilalle. Tuli mun pikkuveli häikkeet sen, mutta tässä tällaisia. Mutta lähdetään maistamaan. Maistetaan kaksi tätä Skid Buddy Bear. Näin isoja. Kattokaa tässä on mun käsi. Niin, mut mä en syö tätä uutta vammalta. Vähän vanhemma. Ehkä mä oon syönyt jo. Tää on ihan ok. Ei oo kumminkaan mitään paras. Mun taknossa on aksahan taisin 3/5. Sitten maistetaan tätä spuoretuttua. No niin. Tosiaan toi edellinen oli 3/5. Mitäs pocketti on 4/5. Sitten maistan tätä klippäkä, josta on tällainen delfiinin muotoinen. Tää on tällaista vaattokaketti ja suklaa. Ihan perus tällainen. Ei ole mitään paras, mutta ei taas myöskään huonoa sen 2/5. Sitten maistellaan tätä. Tämä on tosiaan kirkkokaa. Aika kovaa. Tämä on niinku sellaista vähän niinku kivikovaa vaahtokarkettia. Siis vaahtokarkettia. Sitten mä astelen tätä gold. Tuo edellinen oli sitä
kautta hiukan. Vitsi. Mä en osaa kummomaan tänne tälle Goldille. On ne toimittu koskaan. Hieno tällainen kuori, niin annetaan 1/5. Sitten tämä koota. Tässä on 1/5. Nyt sit tulee nämä. Siis nämä tiedät, nämä on hyviä. Joka vuosi, kun me mennään Ruotsiin, niin näitä on pakko ostaa. Mä olisin kautta näitä. Mä saan kyllä 5/5. Jos mä otan Ruotsiin, niin ostakaa tällaisen. Tähän niinku sitten tää olisi liian lyhyt. Eli ne on näin pieniä. Pieni pieniä. Paljon siinä lokeroa, mutta kyllä se on hyvä. Ainakin tuollainen pieni, kun se mahtuu hyvin suuhun ja syödään. Niin. Neljä kautta 5. Onko sinäkin vaitulla? Videoita. Jos tykkäsit tästä mun Ruotsin häkätkujen maisteluvideosta, niin painakaa peukkua ja saatte uusia kanavalla, niin tilatkaa. Moikkaaksä vähän. Lasketaan nyt tuolla. Mutta tosiaan, jos tykkäsit, niin painakaa peukkua ja saatte uusia kanavalla, niin tilatkaa. Oh,